Kevin oli sen verran lyhyt, että kato, Titanicin keula on niin kauhean korkealla, että pitää seistä tuolla renkaan päällä. On se kätevä. Pienet miehet käyttää jatkeita. Kyllä. Ja isot miehet käyttää vyöjatkeita. Suomessa 2 amerikkalaista kaveria käymässä ja me oltiin Äänekoskella sitten pyörähtämässä. Ja heille räpäisi äärimmäisen paljon hauskuutta siitä, että oli K-marketti, joka oli 3 K-marketti, eli KKK, ja siinä otettiin sitten eessä kuvia. Totta kai. Noniin, tämän hauskan tarinan siivittämänä lähtee toinen kokonainen ajopäivä, 3. ajopäivä yhteensä. Niin. Nyt ollaan illalla saavuttiin Kalispell nimiseen kaupunkiin täällä Montanassa. Pimeän turvin saavuimme paikalle, emme nähneet paljon. Ja ei tässä nyt varmaan ihan hirveän paljon silleen näkemistä olekaan, mutta siitä huolimatta. Hyvä oli motelli. Vai oliko se jo hotelli? Ei, kyllä se oli varmaan motelli. Se oli Inn and Suites. Niin, Inn and Suites. Joo. Sisään ja karkkeja. Juuri näin, kyllä. Ja nyt sitten olemme taas virtaa ja aamiaista täynnä, koska aamiainen kuului hintaan. Kyllä. Jossa sai tehdä itse oman vuohvelinsa. Totta. Niin nyt meillä olisi tämmönen kansallispuiston välisiirtymä tästä, mitähän mä sanoisin, että sen siirtymän mittaisi joku reilu 100 kilometriä. Jotain, ja sitten sen jälkeen on vielä intiaanireservaatti. Aivan. Juu. Ja sitten rajaa kohti takaisin Kanadan puolelle. 500 kilometriä rajalle. Ja rajalta vielä 500 kilometriä sitten Humbletoniin, minnekä mennään sitten ensi yöksi. Kyllä. Kevinin serkun luokse. Niin tuossa on nyt aika lailla huokastu hyvän määrän kilometrejä jo tänään ja ollaan nyt ihan jo lähellä Kanadan rajaa. Tai itse asiassa ollaan niinku rajan sivua menty koko ajan, mutta niin kohta koukataan sitten sinne ikään kuin rajan tuolle puolelle. Mutta käytiin tuossa
vedyttämässä nahkalaukkua. Joo, vatsan peitteitä venyttelemässä tuolla Havre-nimisessä kaupungissa. Ja sieltä löytyi Kentucky Fried Chicken ja siellä käytiin nauttimassa hyvät annokset. Kaikki ne herkkuineen. Eikä yhtään ihmettele, että minkä takia täällä ihmiset on niin isoja kuin on. Korjaan, käyttää vyön jatkeita. Aivan, niin pitkiä vyöjatkeita kuin käyttävät. Niin. Ja polttoaine on edelleen vieläkin halvempaa. Tällä kertaa ei autoa sille pestiin. Niin. Mutta pistettiin taas piripintaan ja ravisteltiin viimeinen tippa maahan. Niin, se oli tuossa edellisellä polttoaineen jakelupisteellä oli $2.49 senttiä. 8,49 senttiä. Niinku gallonalta siis. Ja gallonahan taas oli se tuttu 3,85 litraa. Siitä voi jokainen päissään laskea mikä on se hinta dollareissa litralle ja sitten vielä tehdä siitä sitten euromuunnoksen. Ne. Mitä? Kato! Tuolla on uima-allas tästä meidän kuulerista. Niinpä on. Just ylitettiin Yhdysvaltojen ja Kanadan rajaa ja Sami, missä me olemme? Saskatchewanissa. Mikä? Saskatchewan. Saskatchewan. No, Kevin, kerro sinä. En mäkään tiedä, osaako mä edes sanoa enää. Saskatchewan. Ehkä enemmän sinne päin, mutta... Joo. Mutta olipa easy rajaylitys kyllä. Hyvin rento. Herrasmies oli meitä palvelemassa Oli. siinä. Oikein mukavaa. Ei ollut jenkkiläistä jäykkänaamaisuutta. Ei ollut. Kaikki meni oikein hyvin. Ja uusi leimakin tuli passiin. Nytten löydettiin tämmönen mielenkiintoinen tekninen paikka. Näitä täällä on aika paljon ja ajateltiin, että pitäisikö sitä sitten tulla pikkusen tästä vilkaisemaan Niin. lähempää. Ja siinähän se nyt pumppaa. On Joo. vekoottimia. Oo. Hauskasti näitä täältä pääsee katsomaan sitten. Ei ole puomeja vedetty, suljettu menemistä ja tulemista. Että en Joo. tiedä En mä kuinka ottavat paikalliset lainvalvojat tästä näin sitten itseensä, jos täältä tapaavat meidät. Niin, Mutta tai yhtiön niin, omistajat. niin. Kauniisti ollaan keskellä viljapeltoa. Hieno. On. Kattokaa ihmiset.
Koska täällä Kanadan puolella kaikki on niin ystävällisiä, niin me morjestetaan. Paitsi hän ei ollut. Mutta me ajateltiin nyt siinä rajan ylityksen jälkeen, kun ajeltiin sitä hiekkatietä, niin siinä vastaan tulevat autot kaikki morjesti. Niin sit mä ajattelin, että se on yleinen tapa täällä ja nyt ollaan. Ja sieltä morjestettiin. Kyllä, kyllä. Aivan fantastista. Kanadassa on nyt ilmeisesti ihmiset ystävällisiä. On joo, kyllä. Äsken tuossa oli semmonen, oliko 4-5 auton letka, niin jokaisesta autosta kyllä käsi nousi, kun morjestettiin. Kyllä. Jopa oli semmosesta isosta rekka-autosta. Ja saatte jopa nostaa lippalakkia. Kyllä, juuri näin. Herrasmies maistuu. On. Tuolla sataa vettä. Nyt kun ollaan tätä matkaa ilmeisesti täytetty jo riittävän paljon, niin meidät on ylennetty. Tuolla Yhdysvaltojen puolella ajettiin kakkostietä, mutta kuinka ollakaan, nyt me päästään ajaan aivan ykköstietä. Suoraan paalupaikalle päästiin tässä näitä. Todennäköisesti ne meidät nyt palkitsee tästä hyvästä suorituksesta. Kilometrejä on nielty esimerkiksi. Kyllä. 1863 on nyt tässä näin jo nielaistu. 3 päivään. Olemme hyviä autossa istujia. Kyllä. Tämä on minun.